Tänään toimarin polvella Ville. Terve. Morjens. Sä olet kova uros ja suunnistaja monenkin ajokoiran ja Jukolan käyneen mielestä. Kerrotko kuitenkin, millainen ajokoira sä olet? No, mä oon tämmönen aika joukkuehenkinen kaveri. Huomannut sytyn varsinkin Jukolan aikaan, niin siitä voimakkaasta yhteisöllisyyden tunteesta, mikä meillä on. Ja meillä on aika hyvä jengi, että tykkään tästä niin kuin joukkuelajina. Ja nautin myös siitä kilpailutilanteesta, kun painetaan jätkien kanssa siellä metsän siimeksessä. Tänä vuonna sä järjestät ajokoirille suunnistuskoulun. Kyllä. Minkä takia? No, me ollaan huomattu tossa, että tässä on tietynlaisia haasteita ollut näiden uusien rekrytointien kanssa. Ja me itse asiassa tuossa toimarin kanssa taidettiin keksiä tämä koko idea, että se voisi helpottaa sitä niin kuin uusien ajokoirien niin kuin tulemista tähän tiimiin, että meillä on joku tämmönen sisääntulorutiini. Ja sitten me rekisteröitiin tämmönen tuotemerkki kuin ajokoira suunnistuskoulu. Mitkä on sun vahvuudet suunnistajana? No mä uskon, että mun vahvuus on semmonen määrätietoisuus, että musta tuntuu, että mä pystyn niinku runttaamaan läpi rastivälin kuin rastivälin aika varmalla tavalla. Mitä odotat tulevalta Louna-Jukolalta? Louna-Jukola, mä odotan sieltä ajokoirilta niin useamman joukkueen panostusta, huikeeta fanihenkeä. Itse asiassa ollaan tälläkin hetkellä tässä prototyyppi ajokoira fanzone tilassa, joka tulee olemaan Louna-Jukolan tämmönen ajokoirien se kantava voima siellä, että sieltä me ponnistetaan sinne radalle sitten. Määrittele 3 sanalla, millainen on täydellinen ajokoira. 3 sanalla. Nopea, voimakas